pesin äsken hampaatteen. Nytten me voitaisiin vaikka laittaa päälle, vaatteet päälle. Joo. Mä näytän, mitä mä aion laittaa päälle. Siis me mennään tänään Tallinnaan ja... Joo. Mä aion laittaa tämmösen paidan. Joo. Sitten tämmöset jumppahousut, koska mä laitan noin alle, koska me mennään semmoiseen skyparkiin. Se on vähän kuin läysleikkimaa, mutta ei oo paljon isompi vielä. Sitten mä laitan tuohon trumpettihousut, koska tän kanssa ei sovi melkein niinku tommoset suippuhousut. Et joo. Tässä on tää mun koko outfitti. Tässä on nää housut ja tää paita. Niin nyt mä menen aamupalalle. Nyt kun mä oon syönyt, niin nyt mä kuvan Get Ready With Me-videon. Tein nyt sen Get Ready With Me-videon. Ja tässä on mun lopputulos. Joo, mä avasin nää letit. Joo. Me lähdetään Helsinkiin. Tuossa kohtaa mä editoin tätä mun Get Ready With Me-videota. Tuossa kohtaa mä söin vähän evästä. Kohtaa mä kuvasin vähän TikTokkeja, koska mulla ei ole mitään tekemistä, mutta mä julkaisen niitä. Tuossa kohtaa mä vähän korjailin mun meikkiä. Aivan! Me mennään Skyparkiin. Nyt lasketaan liukumäki. Joo, ja älkää välittäkö tästä melusta. Joo, tää on ihan perus meininki. Ja täällä on semmonen jyrkkä liukumäki. Haluan näyttää sen myöhemmin. Ehkä. Okei. Mut mennään nyt tää. Mä voin laittaa 0.5, koska mulla ei Skype. Nyt mä olen tänne jyrkämmään. Tossa kohtaa mä käytiin syömässä ja sit mä otin tämmösen kurpitsaleivoksen. Nyt me lähdetään pois.
Mä näin Kevinin. Tultiin äsken laivalta. Niin. Nyt me lähdetään hotellille. Okei, nyt mä nähdään mitä mä ostin Tallinnasta laivalta. Ja siinä oli. Ollaan eka vaikka Tallinnan ostoksista. Joo. Eka vettä, koska mulle tuli jano, mutta mä en ostanut tätä, äiti osti. Joo, sitten vesimelonipurkkaa. Siitä pitää aina ostaa. Sitten tää on mun Halloween asua varten. Tämmönen valkoinen mekko. Oistakaa mä näytän sen kuvaan. Tämmönen. Mä teen siitä vielä semmosen hurjemman. Kyllä te tiedätte semmonen. Joo. Ostinko mä? Joo, ostin. Sitten tämmönen ihanan pehmeän, mikä ikinä onkaan jo mukaistusti. Ja sama mun pikkuveli nyt näkyy tähän taustalla, niin siirretään vähän tätä kumaa. No, se näkyy edelleen. Joten tehdään siihen jonkun pussilleen. Okei. Tämmönen. Älkää välttäkö tausta-äänestä. Mun iso sisko huottaa musiikkia. Niin. Tämmönen. Aamutakki. Tää on ihan sairaan pörrönen ja pehmeä. Ostinko mä muuta? Ostin vasta. En ostanut. Okei, mennään sit laivan esittelyyn. Tuokin on pari. Okei. Tämmönen. Kun mä oon tosi pitkään halunnut uutta seerumia, koska se on loppu se mun. Niin nyt tai äiti osti tän mulle. Niin katsotaan, onko tää paljon parempi vai yhtä hyvää tai huonompi kuin mun edellinen seerumi. Joo. Sitten karkkia. Joo. Ja siinä ne videot. Tuotteet oli, joten joo. Ja nyt näytän tämän mikon. Tässä on tämä mikko. Tällainen. Joo. Sitten se muki. Tai siis mä unohdin sanoa yhden jutun. Mä nyt kuvaan tällä pystysuunnassa, mutta ihan sama. Mä sain tämmösen mukin. Vielä. Joo. Mut tässä oli nämä kaikki ostosten esittelyt, joten jatkakaa videon katselua. Okei, mut nyt mä käyn suihkussa. Okei, nyt tehdään iltarutiinit. Mä äsken tulin suihkusta ja mä harjoitin äsken hiukset. Niin nyt tehdään iltarutiinit. Ja lataan tätä smoothie. Katsotaan, onko tämä hyvä. Eka tuoksu. No en mä nyt toki tiedä, ei tuoksu ainakaan vesimelonilta. Ja kun mä teen tälleen, tähän tulee enemmän tuotetta kuin siihen aikaisempaan. Ja mulla ei ole nyt mitään muuta peiliä kun toi minun kameraan. Niin koitaan nyt selvitä. Okei, tuntuu koskettavalta. Mutta onko se? Joo. Joo, mun sisko lähti äitiäisken huoneeseen, koska en tiedä miksi. Onko se laitetaanpas tämä vielä tänne. Tämä
sit se purkki tänne pakkaseen. Näin. Sitten mulla on täällä mun concealer. Kaikki. Oh. Ihan kaikki. Yes. Noin. Mun pikkuveli nyt kauhalla. Onneksi sitä meni taas sinne pöydälle, mutta... Siis jos sähän haluat jonkun tosi kosteuttavan rasvan, niin... Onkin tämä. Tämä on tosi kosteuttava rasva. Näin. Ready, koska nyt mä menen pesemään vielä hampaat. Okei, mä nyt näytän teille, miltä tää kypytakki näyttää, koska mä menen äitien iskän huoneeseen, koska mä menen pesää siinä hampaat, koska hammastahna on siellä. Et joo. Se on tässä ja älkää noi kengät. Mut tämmönen pörrönen. Joo. Tässä te näytetään paremmin. Mut joo. Tää päivä taisi olla tässä. Niin mä käyn nyt nukkumaan. Joten nähdään seuraavassa videossa. Ja muista tilata tää kanava. Ja niin et missaa tulevaa sisältöä. Joten nähdään seuraavassa videossa. Joten moikka!